Voi vaan, joo, kyllä useita. Nykyään on ne määräykset, niin monessakaan paikkaa ei saa olla. Ja me ollaan lähdössä viikoksi tuonne Visbyyn, niin siellä on, siellä on säännöt, että se pitää olla niin 50 senttiä. Kello 13 Ratsu-areenalla Herttuan ratsastajat Puolasta esittelevät ratsumiehen asetaitoja. Ota omena. Se oli onnettelen omena. Haluatko Konsta salaleivän? Ei. Oikeesti mä vaan tuntin. No niin, miten sä voit laittaa täällä hoitamaan? Mä jotenkin ajattelen, että ei menee 2 tuntia siihen hommaan. Keskenet, kukaan sieltä on. Tää henkilö. Niitä on todella ikävä. Sillä on käynyt vähän. Thank you.
Kolmella sormella.